My name is Michael. I'm 20 years old. I came from Tanzania, and since 2012, I studied ERA. I was stuck in my studies, and I was curious what this project could offer, and hoping I could gain new strength and continue my studies. It gave me a new perspective on how to approach my problems, and to help me discover my strong and weak traits. Minä olen Abdirahman. Minä olen syntynyt Espoossa ja olen juuri valmistunut ylioppilaaksi ERAsta. Olen utelias ja minulla on tärkeää edetä aktiivisesti eteenpäin. Toivon löytämään työkaluja itsekehitykseen ja myös saada johtamiskykyjä, joita voin käyttää omassa elämässäni. Kun teimme itse tutkiskelua harjoituksia, oli kiva kuulla muiden ajatuksia näistä asioista. Jo huomataan muiden ajattelevan samalla tavalla kuin minä itse. Oli myös kiinnostavaa kuulla ihmisten tarinoita omasta elämästään ja huomata, että vaikeistakin asioista voi selvitä. Minun nimi on Adnan. Olen ranskalais-libanoinen. Olen asunut 7 eri maissa. Olen 28 vuotta ja puhun 4 kieltä. Olen asunut täällä Suomessa 8 vuotta. Kaiken kaikkiaan minulla on 6 vuoden työkokemusta. Olen työskennellyt ATK-alalla erilaisissa tehtävissä Kongossa ja tällä hetkellä olen baarimikko. Kun tulin Suomeen, olen hakenut yli 100 työpaikkaa. Yksi kerta en saanut töitä, koska minun ruotsin taito ei riittänyt siivoamiseen. Ystävän kautta sain tiskaushommia ja tämä kokemus auttoi avaamaan ovia työmarkkinoille. Olin nyt saamassa lukion päätutkimukseen ja hain ammattikorkeakoulusosionomiksi. Moi, minun nimeni on Naram ja minä olen Israelista ja Palestinasta. Olen asunut Helsingissä 1 vuosi. Minä olen ensiapuun erikoistunut sairaanhoitaja. Minulla on maisterin tutkinto liittyen sukupuolen tutkimukseen. Minulla on 11 vuotta työkokemusta. To work as a nurse in Finland, I need to obtain a license, and for that license, I need to have a very good level of Finnish, which I don't have yet. In other fields, I will also need to have a good level of Finnish as well, such as I need to work with NGOs, to be secretary or waitress. I also know there's a big shortages of nurses in Finland, and I would love to go back to my field and contribute back to the society. I want to make the world a better place by healing people, helping people, and contributing back to the society. Moi, minä olen Adil ja olen 35-vuotias. Olen Pakistanista ja olen asunut Suomessa noin vuoden. Minun ammatti on satelliitti-insinööri ja tässä hetkessä olen valmistumassa Industrial Management maisteri-tutkinnon Metropoliassa. Minulla on yli 10 vuotta työkokemusta. Olen lähettänyt melkein 500 työhakemusta ja olen aina saanut sama palautusta. Extremely impressive profile. Please try again next time. Luulen, koska minun suomen kieli ei ole vielä tarpeeksi hyvä. Tulevaisuudessa tärkein asia on, että minulla on hyvä työpaikka, jossa voin käyttää kykyäni ja osaamistani. Maahanmuuttajilla on paljon annettavaa Suomeen ja yhdessä voimme rakentaa paremman tulevaisuuden meille kaikille.